Hei ja tervetuloa tänne Improv Me Inspiration Academyin. Mä oon Miina. Mä oon Teemu. Moi. Moi. Ja tällä videolla me kerrotaan teille vähän, että miten tämä menetelmä oikeastaan toimii. Eli Improv Me tarkoittaa improvisation, well-being ja meaning. Ja tämä on tosiaan tällainen menetelmä, missä sä saat viikoittain avautuvan uuden improvisaatiosisällön sun oman impromatkasi tueksi. Ja vähän mä haluaisin tuosta meaning-sanasta, joka tulee tuossa viimeisenä, niin sanoa sen verran, että se merkityksellisyys nimenomaan, se on lähtöisin siitä, että se kokonaan on omaa se musiikki, joka sieltä tulee. Se ei ole meidän, minun tai Miinan tekemää, vaan me pikkusen vaan ruokitaan niitä juttuja täältä käsin ja sitten sinä teet sen oman musiikin itse. Kyllä, eli tämä menetelmä tukee sinun omaa improvisaatioprosessia, joka myös voi tukea sinun hyvinvointiasi ja sitä, että löytää merkityksellisyyttä elämään. Ja tosiaan tämä tarkoittaa sitä, että sä koet sellaisen kiireettömän improvisaatioprosessin, voit ottaa aikaa itsellesi ja vapauttaa omaa luovuuttasi. Tämä voi olla pikkusen vaikea nykyihmiselle tällainen, kun meitä ympäröi kaikenlaiset digilaitteet, jotka vaatii meiltä huomiota ja keskeytyksiä. Mutta jos laittaa vähän aikaa ne laitteet kiinni ja ottaa sitä aikaa vaikka puoli tuntia, niin se vaikutus siinä voi olla aika yllättävän hyvä jokapäiväiseen arkeen. Kyllä, eli vaikka puoli tuntia tai 20 minuuttiakin omaan improvisaatioon, se voi olla todella palauttava kokemus. Eli voi myös tosiaan auttaa lievittämään stressiä. Moni on kuvitellut, että en mä kuitenkaan osaa mitään kokonaan omaa soittaa, että multa tulee vain jotain niin kuin valmiita kappaleita, mutta kyllä se voi olla, että lähteekin sitä ihan omaa musiikkia. Se on aika mahtava hetki. Kyllä. Ja meillä on tosiaan tarkoituksena, että on tällainen turvallinen tila luoda omaa musiikkia. Eli sä voit osallistua tähän juuri sellaisena kuin olet. Ja jos haluat, niin saat myös jakaa omaa musiikkia. Se on Ja hyvä. Ei ole me pakko valit... ottaa. Niinpä. Eli vain kivoille tyypeille tarkoittaa lähinnä sitä, että meillä vallitsee turvallisen tilan periaatteet ja voit olla juuri sellainen kuin olet, kunhan vaan kunnioitat just muiden tekemistä ja muiden improja ja olet ystävällinen ja näin. Niin, mä aion osallistua myös tämmöisiin Kyllä, periaatteisiin, että ja kunnioittaa vaikka niin kuin Miinaa ja kyllä itseäni myös. me sitoudumme näihin periaatteisiin Joo. myös. Tervetuloa. Mm. Ja sitten tosiaan, kenelle tämä oikeastaan on tarkoitettu? Eli kaikille, jotka ovat innostuneet musiikista ja pianon soitosta. Eli me opetetaan tätä pianolla, niin sen takia nämä harjoitukset soveltuu erityisesti pianolle. Niin, on myös sellaisia ihmisiä aika paljon, joita on tavannut, jotka on joskus lapsuudessa pikkusen soittanut ja sitten se on jostakin harmillista syystä jäänyt vaikka teini-iässä pois, niin se heitäkin riittää, mutta ei tarvi olla edes niin paljon soittanut niin kuin harrastanut, mutta kunhan pikkusen tuntee noita sävelten nimiä, niin se kyllä riittää. Joo, eli tämä olisi hyvä tausta ja kaiken tasoisille soittajille tosiaan sopii, koska se impromatka on jokaisella yksilöllinen. Ja ideana on tosiaan, että sä viikoittain tai mielellään useammin viikosta kääriydyt sellaiseen niin sanottuun improvilttiin kuvainnollisen ja rentoudut improvisaation avulla. Löydät sitä hyvinvointia ja merkityksellisyyttä elämään ja teet sellaisen luovan matkan omaan itseen. Juuri näin. Meillä oli äsken tuossa Miinan kanssa tämmöinen pieni epäselvyys siitä, että kumpi meistä keksi termin improviltti. Mä olin sitä mieltä, että se oli Miinan keksintö ja Miina sanoi, että ehkä mä keksin se, koska musta se on tosi hyvä idea, että kun menee sinne viltin sisään, niin samalla tapaa kuin ihminen kun nukkuu, niin aivot järjestelee ihan omiaan sillä aikaa kun nukkuu, niin myös siellä viltin alla, kun on oman musiikin ympäröimänä ja siinä omassa kuplassaan ja ulkomaailma jää toiselle puolelle, niin silloin tapahtuu asioita. Voi olla, että sieltä tulee ihan uusi ihminen sieltä viltin sisältä ulos. Niinpä, nämä on päivän vähän niin kuin impropäiväunet, että palaat takaisin hieman Ai, toi on virkistyneempänä. hyvä. Joo, impropäikkärit. Hyvä. Mennään. Impropäikkärit, kyllä.
Ehdottomasti, niin tällainen tarkoitus on turvallinen tila sulla tehdä sitä omaa impro omassa rauhassa. Ja vähän, että miten tämä menetelmä toimii. Eli saat tosiaan viikoittain avautuvan sisällön ja nämä sisällöt inspiroivat sua löytämään omaa musiikkia. Eli muistan, että jokaisen matka on yksilöllinen, eli ei ole ihan kädestä pitäen sanota, että mitä pitää soittaa. Me annetaan ideoita ja inspiraatiota sun omaan impromatkaan. Ja juuri sitä varten annetaan, että olen kuullut monelta, että on niin hankala kuitenkin alkaa ihan tyhjästä vaan improvisoida, niin meiltä tulee sellainen pieni alkusysäys, että mikä voisi olla vaikka tämän päivän aihe. Kyllä, eli tämä tukee sun improa viikoittain. Ja tosiaan ollaan helposti lähestyttäviä, eli voit ottaa meihin yhteyttä, vaikka siellä sovelluksessa siellä on kanavia, keskustelukanavia ja viestikanavia, että voi suoraankin meille siellä sitten viestitellä. Ne on ihan yksityisviestejä, että niitä ei muut näe, että Paitsi jos jos joku haluaa sinne asia, julkiseen kanavaan niin jos laittaa, voi haluaa sen sinnekin sitten muillekin laittaa, jos haluaa, kyllä. joo, joo. Mutta saa laittaa yksityisviestejä meille myös ja me sitten reagoidaan niihin heti kun vaan palataan koneen ääreen ja kyllä me vastataan. Kyllä. Ja siinä ihan käytännön vinkkejä niihin koti-improihin. Eli mitä sun kannattaa tehdä viikoittain tai mielellään ihan vaikka useamminkin viikossa, niin kääriydy siihen kuvainnolliseen improvilttiin. Eli ota omaa aikaa ja rauhallinen tila vain itsellesi. Ja tee viikoittain meidän improtehtävä ja tehtävän lopuksi soita vapaasti omaa improa. Ja hyväksy improvisaatio sellaisena kuin se on, eli yritetään sitä itsekritiikkiä vähentää, vaan se impro kehittyy koko ajan ja se on just sellaista, mitä sä itse soitat. Mä huomasin tuossa, kun mä tein Kellontamusiikki-nimistä tohtoritutkintoa, niin että kyllä se on jokaisella aika hankala se oman improvisaation hyväksyminen. Helposti sen niin kuin toisen tekemän impron hyväksyy kyllä, mutta se mikä tulee itsestä, niin voi tulla sellainen olo, että miksi mä nyt noin soitin, miksi mä en soittanut toisella tavalla, mutta kun tavallaan se hetki jo meni, niin turha kääntyä takaisin, nyt vaan mennään eteenpäin ja nyt siitä tuli tollainen. Hyväksytään se, miten Niinpä. se menee, ja niin siis kyllä se kantaa sitten, kun se vaan pääsee liikkeelle, niin se on yllättävän tärkeä asia, ja se on mullekin vaikeaa, vaikka on jo jonkun aikaa improvisoinut. Kyllä, ja tämä on luova prosessi, eli sä alat myös vähitellen löytämään sitä omaa musiikkia ja löytää ehkä sitä omaa tapaa, millä tavalla sä haluat soittaa. Ja jos susta tuntuu vaikka, että sä haluat soittaa nyt jonkun harmonian mukaan, niin meillä on siellä asteikkopohjaa, niin sä voit hyödyntää niitä myös sitten niihin sun viikoittaisiin tai useamman kerran viikossa tehtäviin improihin, tai voit soittaa myös täysin vapaasti. Ja tällainen oli meidän opastusvideo, eli tällainen meillä on siis ihan niin kuin uudenlainen menetelmä. Me lähdetään just siitä, että mikä on se sun sisäinen musiikki. Me tuetaan sitä, mutta ei kerrota tarkana, että miten pitää soittaa, vaan annetaan sulle inspiraatiota ja ideoita viikoittain, jotta sinä voit löytää lisää omaa luovuutta, rentoutta soittamiseen ja improvisointiin ja hyvinvointia improvisaation kautta. Hmm. Joo, joo, siis mä oon täysin tämän takana. Mä oon aika innoissani, että päästään tämmöistä tekemään. Ja olisipa mullakin joskus aikanaan ollut tällainen. Mutta nyt on, tässä tehdään Niinpä. sitä ja mä oon iloinen, että ollaan jo tässä vaiheessa, milloin appi on valmiina ja nyt vaan niin kuin lisää sisältöä sinne ja tavataan kivoja uusia ihmisiä siellä. Ja kyllä tästä tulee Kyllä. kivaa. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Täytyy sanoa, että itsekin olen oppinut Teemulta valtavasti, eli improvisaatio on aina sellainen, mistä voi oppia uutta ja kehittää omaa luovuutta. Eli se on Mm. myös todella palkitsevaa. Ja samoin mä oon Miinalta oppinut kaikenlaista, mitä improvisaatioon liittyy, koska me ollaan molemmat yksilöitä ja me improvisoidaan ihan eri tavoilla. Ja molemmat on tärkeitä, hyviä, oikeita tapoja improvisoida. Kyllä, eli se on just tässä hienoa, että jokaisella on se oma uniikki tapa, millä sä sitten tulet improvisoimaan. Mm. Nähdäänpä siellä. Mukava tavata. Kyllä, nähdään Improvimi Inspiration Academyssä. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Moi! Moi moi!